tällaista retkeilijää elämää. Mutta nyt tässä, ja tämä on oleellista ja tärkeää elämässä, tämä hetki ja tämä projekti. Kiitos kun olet siinä istumassa mukana tässä. Meillä on valmis käsikirjoitus täällä. Mä yritän olla lyhytsanainen, kun mä kuvaan. Jotkut ovat tämän jo kuulleet, mutta lyhyesti, miten tämä homma toimii. Sen jälkeen pistetään tuossa listoja, että ketkä ovat innokkaita puhustukseen, lavastukseen, laulamiseen, vartiointitehtäviin tai sitten ihan näyttelijän rooleihin. Ja meitä on jo siis enemmän kuin tämä sakki. Listoissa on paljon nimiä, jotka eivät vaan tänään ole paikalla. Ja hyvä niin, mutta viimeksi on 20, nyt on 50, niin ensi kerralla 121. Ja sitä alkaa olla sopivasti. Eli siis vaellusnäytelmä. Onko joku Helsingissä, Lahdessa tai jossakin kaupungissa sen nähnyt tai kulkenut perässä, joka kulkee kaduilla? Joo, joku pari on nähnyt. Ja se haasteellisesti poikkeaa tietysti siitä, että tässä lämpimässä kirkossa ja kohtaukset kaikki tuossa vaan. Tähän käsikirjoitukseen, jonka käsikirjoitin ja käsikirjoitusassistenttina on tuo Kurosen Matti ollut, ja sitten toki Jukka antaa kaikkea mahdollista tukea. Se on tehty vähän niin kuin tähän kaupunkiin. Siinä on 5 kohtausta, siis pääkohtausta. Ensiksi on ehtoollinen, joka rakennetaan ulos tuonne nousevaan puistoon tuon kirkon etuosa. Siis on hautaston etuosa. Siinä on ehtoollinen, opetuslapset, pari palvelijaa, etc. Joitakin nuotioita. Siinä on viimeisen ehtoollisen kuviot. Tarvitaan 12 opetuslasta. Muutama meillä on, mutta lisää vielä tarvitaan. Sen sijaan pyydän, että Jeesus, joka jo lokakuussa sanoi, että ala kasvattaa tukkaa ja partaa, niin saanko pitää, että Timo Mikkola, joka kanssa on tehnyt paljon yhdessä töitä ja pitää myös hauskaa, niin käännöksää vähän katsoksea, niin nähdään nyt Jeesus aina. Jeesus on täällä tänään. Timo on näytellyt kanssani monia asioita. 7 veljeksen aappaa, joka on edes aikoinaan tänne Lappeenrantaan ja Mikkelissä ainakin ne Savikantalle. Okei, viimeinen ehtoinen on siinä. Sen jälkeen siirrytään tuohon kellotapulin eteen ja siihen tulee sitten Getsemaane, eli Jeesuksen rukoustaistelu siinä. Ja pojat nukkuu ja sitten tulee sotilaat, pidätys, Juudaksen avaus. Se tehdään siinä. Äänen toisto ja valot tulee ammattimaisesti. Se on meidän suurin menoerä. Se ei ole minä valitettavasti, vaan ääni ja valosta tulee ihan ammattimiehet ja ryhmäkäyttäjät tekevät Suomen linnaa ja tulee 6-henkinen väki. Me mikitetään langattomilla nuo pääroolit ja kuvia. Eli siinä on sitten se kohta. Sen jälkeen me lähdetään siitä sitten vaeltamaan. Sitä ennen on 2 kuoroa. Jaetaan tänään käsikirjoitusta ainakin niille, jotka päättävät jäädä tänne kuuntelemaan. Kun luetaan tuo plari, eli tuo rooli, koko käsikirjoitus nopeasti kerran läpi, että mitä kaikkea siinä tapahtuu. Niin siihen tulee ensiksi 2 kuoroa. Ja ensimmäinen kappale on hyvä idea, jota mä en valitettavasti muista. Käytiin se läpi Sari Kaasisen kanssa ja Sari ei tänään päässyt tänne. Ja siinä mahdollisesti olisi ehkä naisääniset kuorot, koska tämähän on miesenerginen tarina, vaikka naiset siellä taustalla varmasti paljon ovat. Tässä tarvitaan myös naisrooleja, mutta niin paljon kuin naisista pidäkin, niin tässä valitettavasti puheenrepliikit melkein menee miehille. Okei, sitten me lähdetään tuolta menemään katua alas
se väki, joka on seurannut tätä, lähtee sitten seuraamaan Jeesuksen perässä. Siinä tulee ensimmäinen yhteinen virsi ja esimerkiksi sellaiseen rooliin, joka on merkityksellinen ja äärimmäisen tärkeä, että joitakin teistä salaa opetetaan niin sanotusti laulamaan sitä vuorojohtajien, Sarin tai ties kenen avulla, niin te olette ensimmäisiä, jotka lähtee sitä laulamaan. Ja yleensä tulee sillä tavalla mukaan, kun se tulee. 3 tällaista vaellusvirttä siinä matkalla on. Okei, nyt ollaan menossa tuossa pääkadulla. Siinä on ensimmäisessä risteyksessä on nuotio, sen ympärillä on tanssiryhmiä. Ehkä saamme, on pyri siihen, että saadaan myös tulisoittuja ja sitä on tanssiopistojen väkeä tonne. Eli nämä 2 maailmaa kohtaa. Siis tämä Jeesuksen virsien maailma ja sitten se kaupungin hulapalo. Siis pyrimme aktivoimaan sinne rooleista, jotka tulee katselemaan mahdollisesti vähän häiritsemään sitä hommaa. Siinä on sellaista nykyajan ja sen kohtaamista. Seuraava pääkohtaus on sitten raatinkoneen edessä. Siellä on Kaifaksen palatsi. Se rakennetaan siihen keltaisen rakennuksen seinusta. Sinne Jeesus tuodaan ensimmäisen kerran Kaifaksen sitten syyteltäväksi ja sotilaiden pönnittäväksi. Ja äärimmäisen tärkeitä rooleja on, että teistä jotkut ottavat sellaisia provosointihommia. Ja mä oon ihan kirjoittanut niitä ja sitten kerron niitä lisää, joita huudetaan sinne sekaan, kun keskustelua käydään. Siis sinne huudetaan, että siinä kuningassa ja mitä kaikkea sillä on. Kaifaksen edessä. Ja siitä lähdetään sitten kulkemaan alaspäin katua ja Pusupuistoon. Tässä jälleen, tässä välissä on sitten virsi, vaellusvirsi, jota lauletaan. Ja sitten tullaan Pusupuistoon ja siellä on Pontius Pilatuksen kohtaus. Siinä lavalla, siinä on Jeesus, Pontius Pilatus, Pilatuksen avustaja Barabbas ja Pontius Pilatuksen vaimo. Siinä kohtauksessa sotilaita ja kansa nyt tästä sitten vaatii Pilatukselta sen ristin naulitsemisen. Ja siitä sitten, siinä kohtaa on kuoron laulu, se tulee eteen, siihen tulee solisti, jos Sari itse on paikalla ja laulaa itteilleen, niin sitten se laulaa teistä joku. Ja siinä Jeesus siis sitten tuomitaan, lyödään nuo vaatteet päälle, piikkikruunu päähän ja siitä lähdetään sitten häntä viemään. Unohdin yhden välähdyksen, joka on tärkeä sanoa. Siinä raatihuoneen edessä, kun Jeesusta lähdetään viemään eteenpäin, siihen syöksyy paikalle 2 Petturia, eli siis Pietari ja Juudas. Ja he käyvät nopean dialogin keskustelun, 2 hätääntynyttä ihmistä, molemmat surkeassa tilassa. Pietari lähtee itkien pois, Juudas ottaa köyden ja kävelee pimeyteen. Ja valoilla sitten pelataan tätä pyritään niin paljon onnistutaan kaupungin valojen sammuttua. Keskustellaan siitä järjestysihmisten kanssa. Näin. Ja Pontius Pilatuksen palatsista sitten lähdetään sinne linnoitukseen nousemaan ylös. Siihen oikealle tulee noin mahdollisesti, lukumäärä on vielä
mustia enkeleitä. Teatterissa voidaan nähdä asioita, joita lapset näkee helposti nyt saa aikuisetkin nähdä. On niin mustia enkeleitä ja sitten siellä on 1 tai 2 tanssivaa valkoista enkeleitä, jotka siunaavat Jeesusta ja yrittää selvitä tästä rukoustaistelusta. Okei. Portista sisään. Siinä kohtaa, missä on kesäteatterin paikka, sotilaat ottavat Jeesuksen perään 2 muuta ryöväriä. Ja sitten lähdetään menemään vaelluskirjassa 3 laulaen etujoukkolaulun soihtuja ja lähdetään menemään sitä linnoituksen upeaa katua eteenpäin. Ja siellä torin kohdalla, vanhan torin kohdalla, Jeesus nousee vähän ylemmälle korokkeelle. Simon Kyreneläinen lähtee kantamaan Jeesuksen ristiä, koska Jeesus ei enää jaksa. Ja sitten jatketaan matkaa. Golgata tulee museon vieressä oleva puistikko siihen valleille. Ja siellä sitten myöskin niin, kuoro laulaa tietyn laulun. Siellä tapahtuu maanjäristys, nauha on jo olemassa. Ja siellä käydään dialogi siellä ristin puilla Jeesuksen ja 2 ryövärin kesken. Ja siellä käydään samaan lyhyin rippikoulu, jossa ryöväri sanoo: Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Mä oon saanut tehdä tää rooli Paavo Listin aikanaan opetuksessa. Mä oon saanut reikkoa siellä Helsingin siinä tuomiokirkon rappusella ylhäällä, väki kattoo alhaalta. Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Ja Suosalo Martti kääntää vähän päätä ja sanoo, että totisesti sinä olet tänä päivänä minun kanssani paratiisissa. Arkkeli tulee sellainen, että josta tulee tämä meidän jutun haaste. Se tulee siitä, että ilma voi olla mikä vaan. Voi sataa vettä +5 tai -21. Ja haaste tulee nyt puhustukselle. Tänään on ollut palaverissa. Johanna on täällä, joka sen puhustuksen visuaalista ilmettä kanssani katsoo ja tekee. Hän tarvitsee paljon siihen apuvoimia. Saanko pyytää Johanna, että sä nouset ylös, me nähdään meitä täällä. Ja applaudeera Johanna. Mä en tiedä, että muuten ollenkaan applaudeera. Joo, mä sain sen, koska mä ajattelin, että se on taloudessa. Ja sitten no se on erittäin tärkeä juttu. Noita puherooleja on noin 20. Mä nopeasti sanon, mitä rooleja meillä tarvitaan, varsinkin jos löydään lukulasit. Niin sanon nopsasti, mitä kaikkea me ainakin tarvitaan. Jeesus, Pietari, Andreas, Pietarin veli, Jaakob, Johannes, eli veljekset, tuo kaksikko, Matteus, tullimies, Filippus, Bartolomeus, Tuomas, Taddeus, Simon, vapaustaistelija, Juudas Iskariot. Eli koko joukkue, joista kuitenkin 4 on vain puheroolit. Pääsääntöisesti Jeesus dialogia läpinäytelmän heittää, lukuun ottamatta tietysti Pontius Pilatusta ja Kajafasta vähän enemmän, ja sotilaita. Mutta valitettavasti, rakkaat kauniimman sukupuolen edustajat, vain repliikkiä on tuolla Pilatuksen vaimoilla. Ei hätää, hommaa riittää. Sitten näitä aktivoinnin repliikkejä plus sitä lauluhommaa
15 tunti 45 minuuttia riippuen siitä, kuinka paljon on väkeä. Ja tämä on se, jota me emme voi tietää. Mutta mä toivon ja rukoilen, että sä pyydät sekä lisää edelleen ihmisiä sekä tätä toteuttamaan, vaeltamaan tuolla, että tätä katsomaan ja ennen kaikkea kokemaan. On käsittämätöntä, miten se muuttuu, kun mä kuljen itse mukana siellä sitä kärsimystietä Jeesuksen perässä ja näen, että hän on ristiinnaulittu. Se retki kannattaa tehdä, ainakin kerran elämässä. Joo. Eli jos nikkarointia haluaa onnistua niitä nimiä sitten ja Johannalle, niitä, jotka heidän voidaan auttaa näissä puhustushommissa ja niin edelleen. Me pyrimme saamaan lainaksi tuolta maailmalta Lahden seurakuntayhtymältä ja Savikartojen suunnasta Mikkelistä tiettyjä asioita, mutta voi olla, että jotain joudutaan myös tekemään. Jos tiedätte jonkun markkaryhmän tai sellaisen, joka haluaa tulla talkoon hommiin, tämä menee nyt ihan talkoon. Mä oon leikapappi, mä myönnän, mutta mun pitää päästä täällä pois ennen mitä myönnän. Mutta minäkään en ole kallista. Eli täysin höynäytettävä niin kuin ennenkin. Joo, rakkaat ystävät, eli nyt me edettäisiin ehkä niin, että totean tuon sitoutumisaikataulun, eli esitykset siis. Sillä pääsiäisnousevalla viikolla joka ilta kello 18 harjoitetaan, joidenkin kohdalta ehkä jo aikaisemmin. Me sovimme erikseen niiden kanssa, joille tulee dialogiroolit, eli puheroolit. Tuutte kanssani tänne, voidaan tsekkaa tiettyjä päivämääriä, milloin harjoitellaan tiettyjä dialogeja, tiettyjä puherooleja oman hässäkkään. Ensi tiistaiksi meillä on puhustuspalvelu tuon Johannan ja kumppaneiden kanssa ja tehdään visuaalinen siitä. Ja ensi tiistaina kello 18 kutsutaan kaikkia lauluryhmien, kuorojen johtajia tai edustajaa, puheenjohtajaa paikalle. Korjaan seuraava tiistai, ei ensi tiistai, vaan seuraava kutsutaan. Ja siitä sitten selkenee se homma. Ja siis tarvitaan myös niitä laulajia, jotka eivät ole missään kuorossa. Eli ikään kuin jos tulisi outstage, kuoron tai lauluryhmä ei ole ulkona, vaan päinvastoin ehdottoman sisällä, koska tarvitaan näitä, jotka akitoisitaan vaelluslaulua liikkumaan eteenpäin. Se on äärimmäisen merkityksellinen homma. Joo, eli siis palaan takaisin, että maanantai, tiistai, keskiviikko, joka ilta kello 18 harjoitetaan. Ja silloin menemme sitten jo tuonne ulkomaastoihin siihen kohtaan aina, missä tarvitaan. Meidän täytyy sopia yksi vielä, mihin tulee sitten lähellä siellä esiintymistilaisuudessa, pari viikkoa ennen, mä unohdin sen Matti äsken, että pari viikkoa ennen kuin on H-hetki, että pääsiäisenä, niin että kaikki kuorojen johtajat ja kaikki laulajat oltaisiin kerran tässä, jos mahdollista tässä tilassa, tarkistamassa asioita, onko sen kuoron laulu ja katsomassa, miten kuoro menee, mistä se tulee, minne se lähtee. Mutta siis se pääsiäisviikko harjoitellaan torstaina, jos luet suo, että elämme, niin kello 18 alkaa harjoitukset, mutta kenraaliharjoitus
voit tulla jo myös torstai-iltana 21 kenraalia katsomaan, mutta sen sitten saatan vielä keskeyttää, jos niin ajattelen, mutta yritämme tehdä siinä ehjän kenraalin vedon, koska se on välttämätön, että näemme, missä on sellaisia teknisiä lähinnä murheita, jotka voidaan sitten hoitaa. Ja poliisitkin näkevät, missä tulee jotakin, mistä voisi jotakin tulla. Ja siis pitkä perjantaina kello 21 on esitys. Yksi ja ainutkertainen mahdollisuus, niin kuin kaikki mahdollisuudet taitavat olla, niin on esitys. Helsingissä, Lahdessa, monissa paikoissa se jostain syystä on löytynyt tuohon kellonaikaan. Se syy on tietysti toisaalta se, että nämä tapahtumat ovat tapahtuneet illalla, paitsi tietysti keskellä päivää, niin Jeesus oikeasta ristinä. Ja sitten toinen on se, että kunnioittaa meidän kristiveljiä, eli ortodoksia ja katolisia, joilla kello 16, kello 18 voi olla joku Ahtisaaren ehtoollisella kello 18, en tiedä. Mutta näin, ja sitten kello 24 lähtee sitten jo. Tähän se nyt on näin hullu aika. Että 12 kärsimys evankeliumia silloin aivan. 12 kärsimys evankeliumia on juuri kello 18 ilmoituksesta. Silloin suotellaan siellä. Kiitos torstaina siis. Se oli tärkeää. Me ei silloin olekaan mennä vastaan. Ja tästä, miten me edetään nyt sitten? Ehdottomasti vaikka 100. Ne on virsikirjasta, mutta ne on valittu käsikirjoitukseen sopivaksi, eli ne ovat tässä käsikirjoituksessa. Eli ne ovat olemassa. Hyvä kysymys, mutta virsikirjasta. Ihan niin kuin pääsiäisen ylipirissä. Hyvä, erittäin hyvä kysymys. Ei ikään kuin uusia. Joo. Et jos tulee jotain uutta, niin se tulee sitten niin kuin näissä esiintymiskohdissa. Sitten esimerkiksi Jeesus laulaa, ottakaa ja syökää tästä, jaako löytynyt. Kohtuullisen uuden biisin, jota ei ole mielestäni kukaan, paitsi mikkeliläisetkin kuulleet. Joo, erittäin hyvä kysymys. Ole hyvä. Noin tiedoksi, että keskiviikkona, sillä hiljaisella viikolla kello 19 on täällä Lappeen kirkossa Mozartin Requiem. Se on... Joo. Me olemme silloin ulkoruokinnassa, eli tuolla ulkoharjoituksessa. Mutta ehkä vaan aina voi olla mustia aukkoja loputtomasti. Joo. Oliko vielä joku sellainen? Ole hyvä. Se varmaan menee siihen 2 viikon torstaina, osa olisi hienoa, jos laulettaisiin äänessä. Mutta ellei me sitten ihan vaan unisoinnasta. Joo. Useimmat vuoronjohtajat, mutta Sari otti tiestoverilta mukaan, mä huomasin, että se on muuttanut tänne ja soitin. Mä en sitä tiedä, mutta sitten nämä samat. Mutta yhdessä kanttoreiden ja laulujen vetäjien kanssa sanotaan näin tässä vaiheessa. Mutta joku ottaa